Muodostamaan kaikille meikäisen nimi on pelaaja, että näistä tarkoitus rakentaa red punakivijuttuja, eli ensin tehdään 4x3 kokoinen alue. Sitten otetaan munkulakiviaitoja. Odottakaa sen sekuntia. Munkulakiviaitoja. Sitten vedetään tähän kivikerros päälle. Sitten vaikka tähän kulmaan vipu. Redstone juttu. Noin. Sitten tuohon tarttumäntä. Sitten tuohon jakelulaite ja jakelulaite sitten niinku ikään kuin noin. Sitten tähän vipu. Tuohon kyltti. Tulinuolet pois. Tuohon kyltti. Tulinuolet päälle. Sitten ennen kuin laitetaan mitään, niin vedetään aidan portti. Aidan portti, ihan mikä tahansa nyt itse sattuu miellyttämään. Vedetään tuohon. Laitetaan toiseen laavabuketteja niin paljon kuin huvittaa. Vaikka nyt 9 laavaämpäriä. Ja toiseen sitten nuolia niin paljon kuin huvittaa. Nykyään voi pistää sisään mitä tahansa nuolia, mutta mä käytän nyt näitä tässä esimerkkivideossa. Noin. Ettekö te jos... Ja toimivuudesta voimme olla ihan varmoja, kun avaamme oven ja vedämme vifusta. Alkaa tapahtua. Ja tuohon unohtuu vaan laittaa vipu. Ei mitään muuta kuin tosta vaan laava ja niin sitten se nyt tuli nolikone. Muodostamaan kaikille meikäisen nimi on pelaaja ja tänään ja nähdään ensi videon parissa muu.